puoleen kenttään. Pallo heitetään Nikkarille. Nikkarin löytää Natesanin sieltä korin alta. Skins on askeleen jäljessä. 5-9 lukemat. Vajaa 4 minuuttia pelattu Nokialla tätä paikalliskamppailua. Natesan! Siinä on hyvät pistettä siitä tuloksena. Nikkarinen Lehto lehdessä kiinni Kilpinen välittömästi. Natesan 3. Se on hyvä! Ja kotijoukkue rapaisee tuosta 2 pisteen johtoasella. Nikkarinen pallo kulmaan. Pallo kiertää nopeasti Natesanille. Natesan Skinsia vastassa ja hyvin haastaa Skinsia siinä. Ja nostaa yritystä, pääsee kokeilemaan. Nyt tulee Luiseta takaa, ei lyö siinä kuitenkaan käsille, mutta ei lyö myöskään palloa, joten Natesan kaukaa. Lähtee tuo 3. Gokul Natesan! Tres Puang ja 4 pistettä on jälleen vaiheilla. Nokia hakee sieltä härskisti vain hyökkäyspään levypallon. Nikkarinen ei omaa ratkaisua tee, vaan pelaa Natesanille. Natesan ja 3 sisään. Vahva hyökkäys heti. Saavat pitää tuon levypallon. Nikkariselle kulmaan. Nikkarinen jälleen sinne peintille ja pudottelu Natesanille. Ja Natesan! Tervehdys vain pirkanmaalainen koripallokansa. Hän on Gokul Natesan. Tässä näitä ei saa hirveän montaa antaa. Kaikkea ei voi ottaa pois, mutta koitan voittaa suurempi osa noista 50-50-palveluista. Natesan! Morjes! Se oli 3. onnistunut kolkki tauon jälkeen Gokul Natesanille. Sen jälkeen mieleen. Musku Heinonen ottaa siinä aika jäätävän ratkaisun itse. Natesan ajaa nätti nosto vasurilla laudan kautta vastaan tulevaa puolustajaa. Maalivahti tässä samassa erossa. 3.5 minuuttia jäljellä. Natesan 3. Mikä nyt? Sisällä! Gokul Natesan ja 4. onnistunut 3. tähän 4. No, siinä on miehellä kyllä kausi, kun pääsee niin kuin forssalaislegendaksi ja nokialaislegendaksi saman vuoden aikana. Siinä on upea vuosi ihmisellä. Päästä.